Aivan mahtavaa päivää kaikille. Se on Finn Arskats täällä ja nyt meillä on taas Fanipostin unboxausta. Elikkä tämmönen paketti on taas siis tullu. Ja mie tiedän jo mitä täällä sisällä on, niin mie lupasin tälle lähettäjälle, että mie laitan semmosen yhden jutun päähän, kun tää tulee ja luen sen, ne päässä siis kirjeen. Elikkä täältä ensimmäinen juttu mitä täällä tulee, niin täällä on vitun nopeat lasit. Liekkiä ja kaikkia löytyy täältä. Että nyt nää ainakin menee päähän. Aika runsaan pienet, mutta kyllä nää on ihan hyvät. Näillä ei voi mennä nähdä tänne mitään. Otetaan eka, tää on just kirje. Moro Arska, oon jo pitkään halunnut laittaa sulle fanipostia, mutta en oo keksinyt ikinä mitä. Tässä on joku piirros. Oot mun mielestä yksi parhaimmista tubettajista. Toivottavasti sait mun käsialasta selvää mukana. Tosi nopeat lasit. Ja täällä on siis tämmönen... Mitä helvettiä? Tää on sick. Kattokaa nyt, meikän logoakin tuossa vielä. Tää on sick. Tuo on oikeesti erittäin sick. Sitten täällä on vielä lisää tämmöstä piirustuksen poikasta. Täällä on Moavia Finn Arskats. Todella nätisti tehty tää logo. Kattokaa nyt tätä. Kiitos erittäin paljon näistä laseista ja noista piirustuksista. Ne menee kyllä ihan varmasti tuonne seinälle, niin kuin kaikki muukin nämä fanipostit, mutta jättäkää tälle nopeudelle tykkäys. Meikäläisen nimi oli Finn Arskats. Kiitos erittäin paljon lähettäjälle. Jos haluatte lähettää meikälle fanipostia, niin voitte kysyä osoitteen Geek Messengerissä Facebookissa tai YouTube-yksityisviestillä. Se oli tällä kertaa tässä kaikki. Moro!